Sorry. Hello. Vettä menee. Meitä on havun tuolla. No, se on taas päädessä. Asuma! Ei käy! Kakkoseen! Katsotaan montaks ne rynni. Ja vitosti liikaa. Koittei! Ui, saatana! Jätän tää mäkin. Nähäs. Palikassa. Näytä pistooli. Se kattoo mua tässä tarkkaan. Mä koitan sen. Onks mitä? Mitä? Tossa on tossa hökken takana yks aina. Meidän sieltä jos mä menisin tonne noin. Se on seuraavalle hökken. Mulla ei hirveesti antaa suojatulta. Hei, onks tässäkin? Hei! Mä antaa suojatulta tällä. Ei mun toi nyt sate. No? Ei sarja. Naputan niin helvetissä. Tossa on se, kun on hökkeli tiekkä. No? Ammut siihen kun laitaan sen ja se joutuu tähän noin. Tuo on lähtenyt juuri. Nuppua näkyy. Se on se ikkunas. Se on se ikkunas. Se on se ikkunas. Se on se ikkunas. Mäkin menen. Ah, on semmo. Aika hyvä. Vaso. Etto. Missä? Onks se Vammen rannas poi?
Tyhjä. Tässä. Joo, en... Ei se oo, kun mä näin, että joku kuitenkin tämmösen nopeutta. Vittu noin nopeet juoksee! Ampulta on jatkanut, se on tosissaan mua. Se on tippunut jo, tyhjää! Kaks tohon suuntaan! Tuolla kaks! Vähän kehnosti! Vieläks siellä on? Kaks pois, ei oo havainto! Vittu tän jätkät juoksette nopee! Tai minä hitaas! On muuten laturi! Vissi, ei ku... Mä lähdin tässä ku kaks. Ei ollu ku kaks vissi. Sori, ei ookka. No joo. Tässä on siis tässä. Hei. Tää on mukaan kamera nauhoitti ton tavalla joka jäkki. Ota tota. Mun saattaa ehkä tos olla vielä. Ota mun vippaista. Tosta. Mitkä pysätä? Tää kaikki ikä tässä on mun vikalipas. Ei ketä. Kun se on? Tuolla pellon päädys on yksi. Pellon päädys on snipa. Pellon päädys. Siellä bunkkerissa. Rasse! Kaikilla konekivärit. Mutta tänne meni oma sniperi kanssa. On vai? Sinun en oo siinä. Ei lennä sinne. Ai se oli putri. Se tippu sieltä. Joo. Lähetä, tulkaa. Tippu sieltä pellon päästä. Missä?
Missä? Ai mikä? Se on... Vitsi, mennä yhtään nopeampaa. Ja liikun nopeasti. Liku vaan hiljempaa. Sä ettei kuulu mitä ääntä. Nyt paikka, paikka. Älä täyttä, älä täyttä. Rasse! Ai se on keltainen. Keltane! Osuma! Oliko se snipa? Joukkue joutuu menemään sisälle, eli meidän ryhmä, kakkosjoukkue piirittää rakennusta ja puolustaa sitä kautta. Se on vähän, pidetään se hallin pääty, koska siellä on yksi... Tarkkaakaan ramppeja, koska ne tulee niin, sieltä. Kaikki, me voitaisiin pitää se hallin pääty, no kuten sinun sieltä, niin se ramppi. Pitää, sieltä päästy. Eli pitäkää saunan pääty, pitäkää muutainpuolinen ramppi. Ei, ihan eri. Yksi ryhmä menee siitä. Ympärillä toinen jahtaa, eikö se nyt silleen mennyt? Niin, pyöritty tyyliin ympyrä siinä tehtaan niin. Vaan koko ajan.
Vähintään kahden hengen tiimeissä. Mitään muuta ei periaatteessa tarvitse katsoa kuin ramppeja, koska ne muut pääsee alas. Ei, ottakaa nyt periaatteessa nuorempi ja vanhempi. No kun ei sillä oo mitään puolustettavaa sisältöä. Ei kun onko? Totta. Ei, silmät auki. En tiedä, pitkiä poikia. Ketä tuo saunan päädys? Mulla on aina, kun mä en saa tulla sisään. Tää 130. Poliisi tulee sisään. Sun vielä päästä tullut jäädä. Nauttaaks? Okei. Okay. Hei! Hä? Katso. Siellä on omia ees. Mä voin vähän tässä ulkona pyöriä mieluun. Juu, mäkin on tässä. Mä en voi mennä sitten. Se on taas pianoa. Mä menen köyttiin kanssa. Mä menen kyösti köyttiin kanssa. No niin, jännä tyyppi. Onks tää nyt sitten reilu? Tosi. Onks tää reilu? Näin on vissiin rosvot kyl... Ei ole jos mun mitään yritä. No liian tyhmiä siihen. No mitä vittua ne tänne tulee varsinaan ei muuta? Eikö sä ole toinen ryhmä ylhää? Me ei ole. Ei kun Rosmo ja toinen vankina. Vankilla on yläkerta. Niin, eikö sä ole toinen vanki? Onko se vankeja? Mun mielestä se on toinen vankiryhmä. Ei kun Rosmo-ryhmä vankina ehkä. On vai. Mun käsittääkseni mä oon ihan varma. No, kyllä se selviää. Niin. Ampukaa kaikkia, hetkinen, ampukaa kaikkia, mikä liikkuu. Niin, paitsi poliiseja. Niin. Niin, älkää... Voi tänne tyyppiin ja köyhistä ja ylikomissaari tai kyösti, ei kun... Niin, poliisista. Komissaari repomies, en vittu kuuntele sun. Terve, tervetuloa. Muista lääkkeet. Muista ne lääkkeet. Kyösti, ei kun, mikä tää oli? Repomies, muista lääkkeet. Mä kävelen tässä vankilan ympärystää. Miks mä yritän paskaduunia? No niin minäkin! No mikä siinä on niin vaikeeta pidä tänne? Hei jännä tyyppi, ootko ollut laukauksia? Hei. No siellä se jännä tyyppi tulee. Täältä tullu jännä jätkä. Elikkä poliisit johtaa niitä rosvoja! Jääks epäselväksi, saako poliisi käyttää asetta alussa vai ei? Eikö se saa? Mä oon pieni probleema, ne kaikki istuu tuolla niitä alussa. No lähtekää johtaa niitä. Eiks mulla varten? Voitte mennä! Okei! Okay. Kaikki johtaa lomaa! No mennään pidättää sun muutamia paiksi! Mennään otempaa tonne! Esa! Mennäänpä tuolta, niin päästään koukkaamaan ne kivasti silleen! Mennään peittoon juttu! Ne tulee sieltä metästä! Mä en tullut tästä! Juu, mitäs tossa on? No omia! Niin siinä on jo omia! Ei kun siinä on komissaarioita, ei ne ole omia kun ne on komissaarioita! Mitä sä kiljot, kun mä kuulen? Meidän kannattaa mennä... Ne istuu tuolla kulmissa. No, mennään ne sitä täällä. Ne niin kauan. Ja ne yrittää olla piilossa täällä vaan ohjauspaikkoa, niin me voidaan ampua. Joo.
Eka pidätetty. Tuo. Joo. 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 Sori, oli pakko varmistaa. Se komissaari onkin Satu. Joo, siinä on tullut vaan siis. Ilmeisesti siis ei ole nyt aseet käytössä, vai onks näin? No, kaikilla on aseet. Okei, mä en tiedä miksi sitten kaikki niinku tuon napua takaisin. No, sehän helpottaa meidän elämä. No se helpottaa. Kai ne yritti piileskellä. Hetkinen, nyt ollaan muuten alueen ulkopuolella. Joo. Tää on vähän sekava tää, kun se tehdään. Poliisi. Joukos, vahtivarassa vankilaukset. Mitäs yksikköä te olette, kun me ollaan Pasila poliisi? Joo, tää on tää Unioni kadun niin. Helsingin pelastusyksikkö. Älä kysy me yksikköä, me ollaan saanut seitte sake puhua ääneen. Tää on niin salasta, sulle ei oo lupa kuulla. Ahaa! Eikö tää on video tää puhe niinku? Ei tietenkään me. Hyvä. Täällä on toinen kamera. No. Sinusta kuvat vielä edestä takaa. Me tiedustelukin täällä on paljastunut. No. Vaatiis kukaan sitä vankilaa tällä hetkellä. Loppa me tähän mäelle kittuvaa. Siellä on yksi meikäläinen. Se on varmaan kuollut nyt jo. Se on repumies on vahtimas niitä. Ehkä. Poliisit pitää muutenkin aika mekkala. Tuolla. Mennään kattomaan. Pilli veikka. Älkää menkö hirveen ryhmässä, kun se on pusarjoinen niin kaikki tuolla. Muistakaa työturvallisuus, käyttäkää luotiliivejä. Ei kun ajattelin vain, että vois olla täällä. Ajattelin vaan, kun pyysi, että olen kivasti näkyy. Ja tätä villi veikkaus, mutta... Mä vittu ammu kuuluu enempää mulle. Ei, kun mä ajattelin ottaa tuon kaveritkin tuolta. Aijaa. Veikko täällä vielä lisää. Noniin, Rosmus, sutsikastinen vankilaa nyt sitä. Olette niin pahoja ihmisiä. Joo, kyllä. Poliisiväkivalta ei ollut kiellettyä tässä pylissä. Olkaa, kun me saadaan aseet käyttöön. Mä tiedän, kenet mä etin. Ole hiljaa. Saa tulla. Eti kyösti pöysti. Mä en sitten ampu, mä saan antaa. Hei, jännä tyyppi! Häh? Ei perkele, ne oli hyvin piilos.
Mä en ole ihan varma, mun mielestä pissi ei saa. Ei. Joo. Se on kyösti pöysti. No, se on kyösti pöysti. Iivalin kanssa äsken hirveä huuta. Aijaa. Mä jätin ne teille. Vesa. Mä en nyt ymmärrä Iivania. Mä olla. Ei jännä tyyppi, kiertäkää toi noin. Ei, mä oon jännä tyyppi. Ja muutenkin mun nikki. Mä sanon jännälle tyypille, mutta tää toinen jännä... No joo. Tapahtu mun nikki on tyyppi. No ihan. Tyyppi tyyppinen. No voi jumala, ota tää tyyppi ja hän vitusti liikaa. Huom, mä oon jännä tyyppi. No okei. Okay. Jäkää silmät auki, niin ei... No niin, tuossa on kyllä siellä yhdellä. No Iivan nyt. Me oltiin kummuilla. Toisen puolen kumpuu näin. No ja toisen puolen näin. Peppe ampumaan meitä ja arvaa koko puolet meitä takaisin. Vankila pako! Voi vittu! Mitä vittu ne huus? Tuossa on kaikki aseet käytössä. Aijaa. Mistä päin ne tulee? En tiedä. En havainto. Pelastettiin aika paljon pussia. Rosvoilla ase nyt käytössä, ei ollut vankilapako. Täh? Ei ollut vankilapako, Rosvoilla ase käytössä. Sisäpiha! Joo. Asema. Mä veikkaan, ne on kumpujen takana. Vaistoni sanoo niin. Saunassa. On vai? Joo.
pojan lähti saunomaan. Ei. Ihkeä olo. Täällä on kaks! Kokka. Se on 12 täällä. Oliko se osuma? Kai se oli osuma. Joo, osuma.